Niin Hemppu sanoi tälleen omassa livessä, mä oon sen kanssa ollut 9 vuotta, eli minua on pietty ihan pöljänä, typeränä ihmisenä. Kuunnelkaa. Hemppu sanoi silloin, kun minä olin siellä, en tiedä muistaako chatti tämä, muistatteko chatti? Minä olin noilla tikkurilla festareilla ja Hemppu oli katkolla alkoholin takia. Ja Hemppu sanoi, että hän on mukaan noille pentsujen takia. Niin on satunnaisesti, Sani, kyllä. Niin satunnaisesti, minä käytän satunnaisesti, en joka päivä, en mä ole mihinkään koukussa. Tupakka on koukussa, kyllä. Niin Hemppu, joo minä olen mukaan pillereihin koukussa, vittu. Ja sitten Hemppu selitti, miettikää, joskus aikoina me otti 200 suti Vantaalla, niin Hemppu selitti, että mulla on 30 000 euroa tuolla kassissa ja koira. Meillä oli kuulemma joku anstappi siellä kaapissa ja siis se on ihan hullu se jätkä vittu ihan oikeesti. Elikkä ikinä, ei. Siis mä oon niin, mä oon vaan vitun niin traumatisoitunut vittu ihminen siitä vittu. Anteeksi kun minä sanon tämän suoraan vittu. Vaan minä olen. Minä olen traumatisoitunut tästä vitun paskasta vittu. Jos te ette ymmärrä mitä minä tarkoitan, niin se on sitten voi.